Nythän johtuen pitkälti tästä taloudellisesta tilanteesta, niin lähiruuan ja luomun näkymät on heikentyneet tässä viime kuukausina tai pari viime vuoden aikana. Ja se on tietysti johtanut sit siihen, että vähittäiskaupassa tämmöisten halvempien ja ulkomailta tuotujen private labelien määrä hyllys on lisääntynyt selvästi, ja se taas tarkoittaa valitettavasti sitä, että omavaraisuusasteet vähenee eri tuotantosuunnilla. Sitten myöskin food service-sektorilla näkyy se, että muun muassa ulkomaisen lihan tuonti on lähtenyt kasvuun. Ja arvio broilerin lihan tuonnille tänä vuoden osalta on jopa 23% siitä määrästä, mitä Suomessa käytetään. Ja se on tietysti suoraan pois kotimaisilta tiloilta ja jalostajilta. Toisaalta sitten tietysti siipikarjapuolella on tulossa myöskin uusia kasvattamoja, ja se taas tukee sitä omavaraisuusasteen nostoa. Sitten kuluttajapuolella trendinä tällä hetkellä on ruokailun välipalaistuminen, mikä sitten taas haastaa elintarvikkeita jalostavaa teollisuutta tuotekehitykseen. No, maatiloilla on suuria haasteita. Tällä hetkellä kustannuspaineet on kovat, työ on vaativaa, jaksaminen on koetuksella monilla tiloilla ja kovin vähän tehdään maatilojen sukupolvenvaihdoksia tällä hetkellä. Suuri huoli siitä, että mistä niitä uusia viljelijöitä ja tuottajia saadaan. Energiaratkaisut on iso kysymys tietysti tiloilla. Puhutaan paljon hajautetusta energiajärjestelmästä, mutta ainakaan vielä se ei kauhean voimakkaasti ole lähtenyt liikkeelle. Ja toki sitten ne asiat, mitkä liittyy sääntelyyn ja kuluttajien uudenlaisiin vaatimuksiin, niin ne haastaa sitä ruoantuotantoketjua. Niissä on paljon hyviä asioita liittyen vastuullisuuteen, ympäristöpäästöihin, hiilijalanjälkeen, eettisyyteen ja niin edelleen. Meidän pitää pystyä nämä asiat kääntämään suomalaisen ruoantuotannon kilpailueduksi. Eli kun se monimuotoinen luonto toimii siellä puskurina erilaisten poikkeavien olosuhteiden varalta, jolloin se ekosysteemi pysyy niin sanotusti toimivana, niin samoin se monimuotoinen tuotanto voi toimia puskurina siellä tilan taloudelle ja toiminnalle. Eli esimerkiksi tuo monipuolinen viljelykasvivalikoima voi lisätä sitä todennäköisyyttä, että jokin niistä viljelykasveista voi menestyä ja tuottaa tuloa sille maatilalle esimerkiksi poikkeavien olosuhteiden varalta, joita tässä viime vuosina varmasti on jokainen viljelijä joutunut kohtaamaan omassa tuotannossaan. Mutta tässä monimuotoisuusasiassa siellä viljelykentällä on aina muistettava, että sen viljeltävän kasvin on oltava kuitenkin sit taloudellisesti kannattavaa, eli tässä ei nyt lähdetä niin kuin ihan monimuotoistamaan ihan monimuotoistamisen vuoksi, vaan nimenomaan siksi, että se maatalous olisi myös kannattavaa myös siinä mielessä, että se tuottaa tuloa sille tilalliselle ja tekee ehkä vielä sen tärkeimmän, eli tekee sitä ruokatuotantoa. Ja niin kuin näkyy, niin vuodesta 2011-2023 koko maassa ja Satakunnassa niin tilojen määrä on ollut laskusuuntainen hyvin voimakkaastikin pääsääntöisesti kaikissa tuotantosuunnissa. Niin nähdään, että eniten viljellään ihan viljoja, perusviljoja, ja sitten nurmikasveja, alle 5-vuotiaita nurmia on sitten ehkä toisiksi eniten siinä viljelyssä, ja muita viljelykasveja sitten sen jälkeen. Eli sillä lajikevalikoimalla voidaan sitten toisaalta tuoda vähän sitä viljelyvarmuutta. Niin kuin jokainen viljelijä tietää, niin erilaiset lajikkeet pärjää sitten erilaisissa olosuhteissa. Eli näitä lajikkeita hyödyntämällä voidaan ehkä sitten saada sitä resilienssiä poikkeavien olosuhteiden varalta. Tuossa kuvassa on meidän laatikkotestit eri maalajeilla, nokkosella, ja niin kuin näkyy, niin siellä on aika paljon eri maalajeilla sitä eroa, että miten hanakasti se nokkonen lähtee itämään. No, me lähdettiin heti syvään päähän ja otettiin viljankylvökone käyttöön. Testattiin, että miten se kylvö onnistuisi sillä. Laitettiin sahanpurua nokkosen siemenen joukkoon, saatiin hiukan enemmän sitä massaa sinne kylvökoneen sisälle,
ja päästiin hyvin kylvämään, mutta eipä nokkoset itäneet. Kokeiltiin kaikenlaisia temppuja sen pienilmaston muuttamiseksi, erilaisia muovia harsokatteita, mutta ei itänyt. Sen lisäksi kokeiltiin tuommoista harjukylvää, ei itänyt silläkään, kunnes sitten keksittiin, että tehdään semmoinen pieni madallus tai kouru, miksikä sitä nyt sitten haluakin kutsua, sinne harjun päälle, jolla se kosteus saatiin pysymään siellä paremmin. Ja nokkoset lähti itämään. Tässä on nyt ehkä kaikkein tärkein pointti siinä, minkä haluaisin nostaa, että hyvin yksinkertaisillakin konsteilla voidaan saada asioihin ratkaisuja. Oli se kasvi sitten mikä vaan. Tämähän me kaikki tiedetään, että erikoiskasvit, niiden tuottajahinnat on yleensä viljoja paremmat. Ja lisäarvotuotteita pitäisi pystyä tekemään ja hyödyntämään enemmän. Bulkkia ei Suomessa kannata tuottaa. Mutta sitten tämmöisiä niin kuin kysymysmerkin alla olevia asioita, eli miten muuttuva ilmasto vaikuttaa Pohjoismaiden merkitykseen ruoantuottajina. Tämä nyt näkyy esimerkiksi vihannestuotannossa jo jossain määrin, että se tuotanto on alkanut olemaan epävarmempaa eteläisemmissä osissa Eurooppaa. Että miten tämä vaikuttaa tänne pohjoisiin osiin. Miten lainsäädäntö ja tukipolitiikka muuttuu, missä määrin aletaan suosimaan esimerkiksi proteiinikasveja tai kasvien monivuotisuutta. Entä sitten, missä määrin tulevaisuudessa viljellään muuta kuin ruokaa? Tuleeko sieltä tällaisia uusia kasveja just esimerkiksi sieltä kuitutarpeiden puolelta tai esimerkiksi värikasvien puolelta? Ja sitten miettii myöskin, että mikä rooli hyönteisillä on. Nythän luontokadon myötä niin hyönteiset on pikkasen pulassa, niin me on myöskin tehty Amerikasta tutkimus aikoinaan, että poistaa hyönteiset kokonaan kuvasta, niin tämmöinen iltahelokki, mikä meillä on mallikasvina, mikä tuottaa maailman suurimpia ellakitannineita, niin käytännössä iltahelokkipopulaatioiden genotyyppikoostumus muuttui sillä tavalla, että kun hyönteiset oli pois, niin pienempiä ellakitannineita tuottavat genotyypit yleistyi ja suurempia yhdisteet tuottavat kuoli käytännössä sukupuuttoon. Eli käytännössä tuommoinen kemiallinen evoluutio meni niin väärään suuntaan, ei suurempien tuottamiseen, vaan pienempien tuottamiseen. Kun taas hyönteisen läsnä ollessa, niin siellä sitten taas kuolikin sukupuuttoon ne, mitkä tuotti pienempiä yhdisteitä ja ne, mitkä tuotti isoja yhdisteitä, ne menestyi paremmin, koska ne isot yhdisteet on parempia hyönteisiä vastaan. Ja osoitus siitä vaan, että hyönteiset on tarpeellisia myöskin luonnossa, jos halutaan kasvattaa kemiallista monimuotoisuutta ja kemiallisesti tärkeitä vaikka lääkeaineita, mitä äsken mainittiin. Mitä tutkimusta ellakitanniinin ja aktiivisuudesta tällä hetkellä tiedetään? Aika paljon tiedetään, otetaan vaikka tuossa noin, että miten hyönteisiin voidaan vaikuttaa näiden aineiden avulla. Eli hyönteisiin, perhostoukkiin vaikka voidaan hapettumisherkkyyden avulla aiheuttaa oksidatiivista stressiä, niin hyönteisillä ne ei syö niin paljon sitä ravintoa silloin. Yksi täppä on aina yksi yhdiste, niin kuin näette, että joku yhdiste on pirun huono, joku toinen on pirun hyvä, niin kuin näette. Ja loput on siinä välillä. Me pystytään rakenteesta näkemään, kuin hyviä tai huonoja ne on. Ja sitten taas tämä toinen täällä, proteiinin saostuminen, jos miettii jotain peuraa tai hirveä, niin se vaatii taas erilaiset yhdisteet. Ja täälläkin nähdään, että joku on hyvä, joku on pirun huono. Jos on täällä hyvä, niin itse asiassa tuolla on huono. Jos on tuolla hyvä, niin itse asiassa tuolla on hyvä, niin täällä on huono. Eli ne menee niin tavallaan päittäin, nuo aktiivisuudet. Eli hyönteisiin vastaan pärjää eri yhdisteet kuin taas peuroja vastaan. Ja se pitää niin ymmärtää, että mikä se mekanismi se taustalla on. Ollaan tutkittu myös sitä, että miten märehtiöille nuo yhdisteet on itse asiassa hyödyllisiä. Ehkä Suomessa niin suuri ongelma toi erilaiset loiset suolistossa, mutta taas ulkoruokinnassa enemmän oleville märehtiöille se on ongelma Euroopassa. Ja nähdään se, että verkkomaahan loisia pystytään inhiboimaan erittäin tehokkaasti suurilla yhdisteillä. Sama ohutsuolessa erittäin tehokas inhibiitio suurilla yhdisteillä, niin kuin näette. Sama juttu, me mennään sitten sinne ulosteeseen, siinä tulee noin kavereiden munat, niin me voidaan inhiboida se munien kuoriutuminen, kun on oikeanlaisia yhdisteitä, mutta kun on vääränlaisia, niin ei saadakaan sitä inhiboitua, sitä loiskiertoa. Eli taas pitää tietää, että minkälaisista yhdisteistä on kysymys. Sama juttu, voidaan vähentää metanin tuotantoa, se on ongelma nykypäivänä, kasvihuonekaasut saadaan vähennettyä. Sitä jos halutaan, liikaa ei haluta vähentää, koska sitten myöskin ne rasvahapot, mitä ne kaverit saa ravinnosta, niin vähenee. Eli pikkasen kun vähentää, niin kuin tuossa kohtaa, niin myöskin rasvahappojen tuotanto nousee, niin saadaan metani alas ja rasvahapot ylös, eli kaikki hyötyy sitten tuossa kohtaa.
Tässä nähdään 9 erilaista bakteeria, bakteeri A:sta bakteeri I:hin, taaskaan kerro mitä bakteereita ne on. Siinä on sairaalabakteeria ja kaikkea muuta harmillista. Sitten on erilaisia kasvinäytteitä, niistä kenen kerro tässä kohtaa mitä ne on, mutta ne on meidän koodeja. Mutta näette, että vihreä on tuo tavoite, eli yli 20% inhibiitio tavoitellaan, niin kuin näette, niin siellä sun täällä nähdään vihreätä. Jollain kasvilajilla, missä niitä on, tuossa vaikka tuo, niin siellä on 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se teho 6 eri bakteeriin aika hyvin, mutta sitten toisaalta, niin kuin nähdään tuossa tuo kohta, niin ton bakteerin kasvua se jopa lisää. Mutta jokainen on erilainen ja jokaisesta pystyy heti näkemään, että millainen tavallaan pelittää, mitä aineet sieltä löytyy. Ollaan tutkittu myöskin sitä, että miten vaihtelee niin vuosien välillä tai vuosien sisällä sormenjäljet. Eli onko se samanlainen se tuote, jos tekee vaikka jotain tuotetta siitä tuotteesta tai lajista, niin totta kai toivoisi, että se kemia on samanlainen eikä se kemia muutu koko ajan.